Tervetuloa katselemaan, millaisia on Chartsan silmukat. Tervetuloa neule-aiheiselle Tube-kanavalle. Minä tykkään tulistella tuolla takapihalla, mutta koska pakkanen on niin kova, niin mä en nyt sinne lähtenyt tulia virittelemään. Olen täällä sisällä ja tarkenen teepaidassa. Mulla on nyt tämmönen uusi värkki, millä minä kuvailen, niin on vähän testissä nyt myöskin, että miten tämä toimii ja miten äänittää ja miten kuuluu ja näkyy. Mutta jos nyt tarkkoja ollaan, niin mä en oikein tiedä, mihin mun pitäisi katsella, mutta vissiin sinne johonkin tuonne päin. Joo. Mutta siis lämpöisesti tervetuloa ja lähdetään katselemaan vähän, että millaisia on mun valmistuneet neuleet ja sitten mitä mulla on tässä vuodenvaihteessa nyt sitten ajatuksia näistä mun keskeneräisistä. No päällä mulla on lottamekko. Me alettiin tuolla Svefillä Haaparannalla neuloporukalla lottamekkoa ja mulla oli semmoinen haave, että minä saisin tämän jouluksi valmiiksi ja niin minä tämän sitten sain, kun oikein pätkyttelin menemään. Parviälyä tässä tarvittiin. Ohje löytyy Laine-lehdestä numero 5 muistaakseni ja sitten löytyisikö sitten Ravelrystä, en ole nyt ihan varma. Mutta siis porukalla ruvettiin lottamekkoa neulomaan, siis ne jotka siihen lähti, niin sitten melkoisen yhtä aikaa lähdettiin neulomaan sitten aina omia kappaleitamme. Ja tää mun on neulottu Dropsin Nordista. Joo, ja tuossa mulla muistinpanoissa lukee, että Ravelrystä ja Laine numero 5 tää löytyy tää ohje englanninkielisenä. Ja tosiaan parviälyä tarvittiin, eli tää lähtee niinku ylhäältä alaspäin. Ja toki mä oon niinku englanninkielisiäkin ohjeita joitakin neulonut, mutta kyllä siinä oli ihan hyötyä, että meitä oli useampi siinä pohtimassa. Kun välillä tuntuu, että eihän tää nyt niinku niillä ohjein etene, mutta tämä on tosiaan tällainen lyhyt hihanen mekko. Minä tein ihan tonne melkein polviin, noin nyt ihan. Halusin silleen, niin kuin, ettei tästä tulisi liian pitkä, mutta ettei kuitenkaan ihan tunika. Ja minä luulen niin, että tässä en mä tässä pysty tätä oikein näyttää niin kuin tonne helmaan asti, mutta kuvia mies yritti ottaa uutena vuonna minusta mekko päällä, mutta katsotaan nyt, että kehtaako niitä kuvia mihinkään laittaa, koska malli oli nyt vähän semmonen, tai sanotaanko, että ei ne kuvat nyt niin häppöisiä ollut, mutta mekko on mukava kyllä. Pääntie tuli tosi laajaksi, mutta se ei haittaa mitään. Siinä mielessä, että mä pohdin, että mä saatan omella tosta vähän kiinni. Nyt siinä on tämmönen Pinjo-designin koru, ihan tämmönen neulekoru, millä saa justiinsa laitettua vaikka näitä neulomuksia vähän niin kuin pääntieltä tälleen kiinnemmäs. Taisin tämän ostaa tuolta Jyväskylästä neulefestareilta, kun siellä oli toi Boutique Frillan koju, niin sieltä. Ja sitten semmonen juttu, että mä en ole tätä kylvettänyt, eli halusin tän heti päälle. Tai siis oishan tää olisi ehtinyt tosiaankin olla kylvyssä ja puivuakin, jos olisin vaan sen tehnyt ennen joulua, mutta enpä tehnyt. Ehtiihän tuota. Mä oon tästä Nordista neulonut aikaisemmin semmoisen lyhythihasen
paidan tai semmoisen tunikan, ja siinä mielessä uskalsin niin kuin ajatella, että se voisi ollakin mulle tämmöinen toimiva sitten, että se ei, tämä lanka siis ja lankapinta tai tämä neuleen pinta niin ei nyt sinällään niin kuin hirveästi kutita, niin siedän sitä hyvin. Joo, eli lottamekko on nyt päällä. Ja sitten muuta valmistunutta, niin mulla on tässä tosta, onko tääkin Dropsin sitten? No Baby Merinosta, jämälangoista, tai tuolta mitä nyt on jäänyt tonne lankakaapin korihyllylle, niin tein tämmösen, tää on niinku Ivar-kaulurin alku. Ja sitten päätinkin sitten, että käytän tätä lankaa tai näitä värejä niin loppuun asti. Niin en tehnyt sitä Ivar-kaulurin sitä niin kuin yläosaa, mikä siinä ohjeessa on. Ohjehan on siis Heidi Moilasen. Ja sekin löytyy, varmaan löytyykö sieltä Ravelrystä, vai mistähän minä olen sen ohjeen ottanut, mutta ilmainen ohje on. Niin päädyin sitten tekemään tämmöisen ihan vaan raitasen kaulurin. Mutta tää on nyt semmonen, että ei tule mulle käyttöä, että menee lahjaksi tai lahjoitukseen. Aikoinaan ostin näitä Baby Merino lankoja kummipojan neulepaitaa varten ja sitten on aina ostellut lisää ja tehnyt lisää kummipojalle paitoja tai hänen veljelleen. Ja sitten näitä on muutama kerää tuolla vielä sitten. Mutta tää on tässä ohimennen valmistunut. Tää on ollut semmonen matkaneuleena ja semmosena helppona neuleena. Niin on sitä ihme kyllä niin kuin saanut tehtyäkin tässä viime vuoden lopussa valmiiksi, kun ajattelin, että jääkö siitä semmoinen ikuinen projekti itselle, mutta eipä jäänytkään. Se on hyvä niin. No sitten toinen projekti, joka mulla on valmistunut, tai oikeastaan kolmas siis, täällä on toi silmukkamerkki, sen mä voin ottaa pois, niin on tuolta Kimaralla Shopista ostetusta langasta. Ihastuin tähän väriin ihan valtavasti. Tää on Maaritin värjäämää. 100% villalankaa, joka on kuitenkin niin kuin sukkalankaa. Ja minä ostin tätä yhden vyyhdin ensin ja ajattelin, että minä teen ensin niin kuin sukat. Ja minä testaan, että miten ne kestää kulutusta, kun ne on 100% niin kuin villaa. Mutta sitten minä raskinutkaan, sitten minä rupesin tekemään lapasia. On vissiin näyttänytkin ehkä niitä täällä, niitä lapasten alkui. Ja sitten päädyin siihen, että ei, minä puran ne, ei tule lapasia. Niistä olisi tullut liian pienet. Mulle minä tein jo yhden lapasen valmiiksi ja sitten muutenkin se pintaneula oli semmoinen, että en ollut siihen nyt sitten ihan tyytyväinen. Niin sitten päädyin, että minä ostan toisen vyyhin ja sitten teen oikein semmoiset isot säärystimet. No nythän mulle jäi tätä lankaa sitten ihan niin kuin melkoisesti, että osa näistä vieläkin isommat voinut tehdä. Palaa puhki nyt, kun mulla on toi lisävalo tossa, mutta ihan vaan silleen fiiliksellä lähdin tekemään. Ja nämä otan nyt sitten käyttöön. Nämä on ihanat legginsien kanssa ja halusin näistä tämmöiset leveät täältä alhaalta päin, että nämä voi mennä sitten maihareiden kanssakin. Että voi olla siinä maihareiden varren päällä sitten.
vähän väriä tähän pimeään aikaan, niin ei tämmöiset tässä loppuvuonna tai viime vuoden lopulla. Joo. No sitten hörppää vettä. Mulla ei nyt tosiaan ole sitä lisämikrofonia, kun mulla on toi valo, niin tohon puhelimeen nyt sitten toi tulee puhelimen kautta toi lisävalo. Ei tulekaan. Tähän minä nyt höpötän. No joka tapauksessa ei ole tuota mikrofonia, niin toivottavasti kuuluu. Joo. Tässä muuta. Tahtisukkia mä näytinkin teille. Ne on nyt molemmat valmiina. Mulla ei ole niitä tässä. Mutta ne on Maria Kostamovaaran eli Nupunupun villasukat, joita me tehtiin ton Voken kanssa. Ja nyt pakkanen paukkuu ja koira säikkyy nyt sitä. Ei siinä mitään. Minäpä jatkan tässä, niin jospa se rauhoittuu. Siinä oli mun valmiit, mutta sittenhän mulla on noita keskeneräisiä sitten, mutta mulla ei ole montaa. Voi sanoa, että mulla on 3 keskeneräistä neuletta, joista periaatteessa aloitin yhden niin kuin viimeisenä päivänä viime vuotta hätäpäissäni, että jos minä lähdenkin startittomaan tammikuuhun, eli periaatteessa mulla ei nyt hirveästi ole semmoista keskeneräistä, mutta sitten mulla on kaksi semmoista virkkausprojektia, eli yhteensä mulla on 5 projektia kesken. Ja minäpä aloitan tuosta mun joulun aloituksesta, eli jouluaattona minä aloitin Rouva Silmusolmun värjäämästä villasukkiksesta värissä Värjärin erikoinen, tuolta taas Jyväskylästä ostin viime kesänä 300 grammaa ja heti minä näin, ennen kuin minä se ostin, niin minä näin ne vyyhit siinä laatikossa, niin minä katsoin, että jaha, tuossa on ranunkulus. Oi että, kun se iski ihan niin kuin tiedättekö, että tuossa on ranunkulus. Ja minä olen niitä Midori Hirosen ranunkulusppaitoja tehnyt aika monta. Mulla on niin 3 pitkähihasta ja 1 lyhythihanen. Ja se sitten niin tarkoittaisi, on niin 3 ja 4, no, ehkä tää on 5 ranunkulus. Ja tällä kertaa tein niin, että kun yleensä minä olen tehnyt lyhennetyt kerrokset vaan tänne niskaan, tänne taakse, niin nyt minä tein sit myös tähän eteen, niin kuin siinä ohjeessa sanotaan. Sitä voisi ajatella, että mitäs ne nyt siinä edessä on, jos ne nyt takana on, että jotenkin, että syökö ne edessä olevat lyhennetyt kerrokset jotenkin takana olevia, no en tiedä, mutta siis on sovitellut tätä ja ihan hyvältä tuntuu. Pääntietu näytti aluksi tosi pieneltä, mutta tämä venyy ja sitten kun mulla on se, että mulla on niinku yksi sun toinen paita, niin on pääntiet niinku tosi isot, niin mä oon tosi tyytyväinen nyt tähän, että olisikin vähän tämmönen pienempi tää pääntie. Ja sitten mä oon tehnyt ton helman, eli sinne kierrettyä joustinta. Ja sitten toinen hiha on valmis. Tässähän minä tein sillä tavalla, että minä raidotin aika monta kerrosta tuossa vyyhdin vaihtumiskohdassa.
En osaa sanoa, missä se edes niin on sinällään vaihtunut. Mutta sitten en raidottanut täällä hihassa oikeastaan sen takia, että tämä on sitä hihan kohtaa, joka tehdään tämän kaarrokken kanssa yhtä aikaa. Ja sitten minä aloitin kokonaan uudelta vyyhiltä sitten nämä hihat, että miten molemmat hihat niin kuin yhdestä uudesta vyyhdistä, että tulee niin kuin samansävyiset varmasti. Niin tässä kyllä nyt näkyy tämä ero, mutta ei se haittaa, jos se sitten näkyy täälläkin. Et minä olen aloittanut tätä toistakin hihaa ja kyllä se siellä näkyy, tuossa toi ero. Niin ei se nyt silleen haittaa sitten, kun se on että ne hihat on keskenään samanmoiset. Niin ei se sitten haittaa. Et hihat tosiaan tulee yhdestä samasta vyyhistä ja sitten tämän verran on niin sitten hihaa varten ja sitten tästä jää vielä, niin sitten mulla on sitten pieni kerä sitä vanhaa vyyhtiä sitten tuolla ja niille mulla on jo olemassa projekti aluillaan, niin minä kerron siitä kohta sitten lisää. Tässä ei ole nyt mukana mitään semmoista pörröä. Halusin ihan varta vasten tehdä tän niin, että se olisi vaan tää sukkis, eikä mitään pörröä. Tämmönen käyttöpaita. Ja täällä hihoissa, niin oikeastaan siis minä olen tehnyt ohjeen mukaan tämän kaarrokkeen, mutta sitten kun hihoihin poimittiin silmukat ja ruvettiin tekemään hihoja, niin sitten minä olen tehnyt niin kuin ihan omasta päästäni, että en ole sitten enää ohjetta katsonut ollenkaan, niin kuin tapana on näissä ranunkuluksissa, kun teen niitä, niin en sitten enää katsele ohjeita. Ja tässä sitten tein silleen, että täällä kun alkaa tämä resori, kierretty joustin, niin just ennen sitä joustinta niin kavensin sitten reilusti yhdellä kerroksella, että tuli vähän tommoset pussimaiset hihat. Mutta kuitenkin melko pitkä toi resori, ettei sitten tartu oven kahvoihin noi hihat, kun ylhäältää ovesta sisään tai ulos. Joo. Eli ranunkulus näistä nyt tuli niin kuin ajattelinkin siellä festareilla silloin, että no toi on ranunkulus, niin se on. Laitetaan tonne sohvalle. Hopla. Se oli siis mun ensimmäinen keskeneräinen. Toinen keskeneräinen on ollut nyt vähän aikaa odottelemassa samaa väriperhettä kuin tämä yllä oleva harmaa, eli luotolainen tikkuri Piessan lammastilan Indistä neulon miehelle. Ja edelleen on tässä helma ja vartalo-osassa. Tää on mun toinen keskeneräinen neule. Ja sitten se kolmas keskeneräinen on tosiaankin häthätää vuoden viimeisenä päivänä aloitettu, koska mulla oli ajatus, että saattaa olla mahdollista, että minä osallistun siihen startittomaan tammikuuhun, että ei aloiteta mitään uusia projekteja tammikuussa. Niin minä olin sitten ostanut, oliko se sitten just silloin viimeinen päivä, kokeiluun tämmöiset Addin, mitkä nämä nyt oli? Addi Crazy Trio. Tämmöiset puikot.
Miehän tykkää luupata, eli tehdä tuolla pyöräpuikolla sukkiakin, yleensä yhtä kerrallaan. Mutta nyt kun sitten nämä tuli eteen, nämä puikot, niin mä ajattelin, että nyt mä haluan kokeilla. Ja jos mä en olisi aloittanut sitten silloin vuoden viimeisenä päivänä tätä sukkaa tästä samasta langasta, mistä mä teen ranunkulusta, niin sit voi olla, että se ajatus oli sit, että sit mä joudun odottaa helmikuuhun asti, että milloin mä sit pääsen kokeilemaan näitä. Mutta mähän sitten halusin kokeilla heti. Ja aloitin sitten vaan ihan tämmöistä sukkaa, 60 silmukkaa ja 3 oikein 1 nurin resori. Ja näissä Addi-puikoissa on siis tämmöinen tosi lyhyt vaijeri. Ja sitten niitä on 3 kappaletta. Ja sitten nämä puikon päät on niin, että miten se näyttäisi, että näkyy. Toinen puikon pää on pikkusen pyöreämpi. Ja sitten toinen puikon pää on tommonen kapeampi ja terävämpi. Ja mä tykkään käyttää terävämpää päätä silloin, kun mä neulon. Ja nämä on 2 puikot. 2 yleensä, 2 millin puikoilla mä yleensä teen näitä fingerin vinkkulankoja neulon. Tämän verran on nyt jäljellä tästä pienestä nöttösestä ja sitten on vielä tämä. Ja sitten on tosiaan siitä paidasta, mitä siitä hihasta jää, niin sitten ne on niinku käytössä. Ja no miehän sitten kun aloitin, niin olihan tää semmoista vähän taiteilua tää tekeminen. Ja sitten kun mä oon tottunut luuppaamaan sit pitkällä sillä vaijerilla, niin sitten aina kun mä sain tehtyä tämän puikon tänne näin, niin sitten mulla tipahti aina tää ylimäärä, kun mä oon tottunut, että se vaan roikkuu siinä ja sitten käännetään työ ja vedetään sieltä sitten se puikko oikeaan kohtaan, niin ei mulla mitään silloin tipahtele, että kun pitkällä vaijerilla neuloo ja luuppaa vaikka autossa, niin siinä kyllä ei koskaan puikot häviä mihinkään penkkien väliin. Mutta sitten tässä niin aina tämä kolmas puikko, niin se aina lenteli lattialle milloin mihinkin ja hävisi ja oli hukassa. Niin siihen piti niinku opetella ihan, että enpä päästä irti siitä vaan sitten. Ja musta tuntuu, että mulla meni hirveästi siinä alussa aikaa siihen, että minä saan niinku järjestettyä nämä puikot silleen sopivasti. Et kyllä se niinku vaatii totuttelua. Mutta kyllä mä vielä niinku jatkan. Jossain vaiheessa mä ajattelin, että kun mä olen neulonut tämän varren, niin sitten mä otan niinku noi pitkät pyöräpuikot ja rupean luuppaamaan. Mutta ehkä mä teen nyt sitten nämä sukat ihan alusta pitäen niinku sukkaparini näillä. Se voi olla, että se on ihan ok. Onpahan nyt kokeiltu ja kyllähän nämä siis oli arvokkaammat kuin sellaiset yhdet pyöräpuikot, että eihän nämä niinku monikäyttöiset ole, siis sille niin monikäyttöiset minä koen, kun ne olisi ne ihan ne pyöräpuikot. Mutta jatketaan harjoittelua. Ja tosiaan ihan omasta päästä tämä sukka tulee nyt, että varmaan ihan perussukka, että ehkä mä tykkään siitä ranskalaisesta, tai yleensä mä teen sen hollantilaisen kantapään, mikä koulussa opittiin, mutta mä voisin ajatella, että tämmöiseen ohkaisesta langasta kun neulotaan, niin sitten se ranskalainen kantapää olisi vähän semmoinen jotenkin sirompi. En tiedä. No, katsotaan sitten kun päästään sinne asti. Mutta tämmöisen kokeilun nyt otin tähän.
Siinä oli mun keskeneräiset neulomukset, eli niitä nyt on 3, joista 1 on kohta valmis. Mutta sitten mulla on virkkauksia, eli mä oon ennenkin näyttänyt täällä tätä Granny Stripes blankettia, joka on tämmönen kapea. Ja sitten kun se on tarpeeksi pitkä, se on nyt jo aika pitkä, mutta ei ole lähellekään tarpeeksi pitkä, niin sitten mä laitan sen kaksinkerroin ja virkkaa varmaan kiinni täältä reunoista. Ja sitten tästä tulee tähän keinutuoliin sitten tämmöinen matto. Nyt vasta tuli mieleen, että olisiko tätä voinut alun pitäenkin tehdä vaan pyöränä. No, näin mä nyt kuitenkin teen tämän. Näin mä kuitenkin teen tämän, että taitan kaksinkerroin ja ompelen kiinni, tai siis virkkaan kiinni. Mä rupesin katsomaan, että onko tässä joku merkki, että missä kohtaa mä oon ollut menossa viimeksi, kun mä oon tätä näyttänyt. Mutta ei taida ehkä olla. Mutta tämmönen raikas matto on tulossa. Ja tää projekti kestää sen, minkä kestää. Että mulla on näitä jämiä ja semmosia 7 veikka Novitan 7 veljestä tyyppisiä lankoja, niin jonkun verran, mutta ei nyt hirveästi kuitenkaan. Nyt minusta tuntuu, että nämä samat sävyt täällä niin kuin vaan toistuu ja toistuu ja toistuu, että pikkusen voisi jossain vaiheessa varmaan niin kuin katsoakin, että jos tekisi vaikka esimerkiksi jonsukat tai jotkut, mihin voisi sitten ihan ostaa sitten uuttakin lankaa, mutta katsotaan nyt. Mä oon myös käyttänyt, mulla on jonkun verran nallelankaa ja sitten mä oon saattanut tehdä niin kuin kaksinkertaisella nallella tähän näitä raitoja. Ja se mitä mä oon tehnyt, niin mähän neuloin tuossa jokunen vuosi sitten semmoisen niin kuin kulmasta kulmaan semmoista peittoa. Ja se taisi sattua jotenkin uuden vuoden vaihteeseen se, kun mä neuloin. Me oltiin vielä Sallassa silloin käymässä. Tai vietettiin siellä uutta vuotta. Niin siellä neuloin sitä, mutta mä oon siis purkanut sen tähän näin. Silleen, että suoraan siitä peitosta tai se lanka on ollut kiinnitettynä tähän ja sitten on tehnyt. Että siitäkin peitosta on niinku raitoja tässä peitossa. Ja hyvä niin. En ollut siihen yhtään tyytyväinen, niin se on nyt niinku purettu kokonaan se peitto. Mulla on osan siis virkkasin tähän suoraan ja sitten osan kerin vaan palloiksi, lankakeriksi ja sitten ne on tuolla oottamassa. Et joko tähän tai sitten tuohon seuraavaan projektiin, jonka näytän. Eli tää oli 4. projekti ja ensimmäinen virkkausprojekti. No sitten toinen virkkausprojekti on tosi pitkä projekti, eli kirjapeitto. Mä oon täällä näyttänytkin, mitäspäin nää nyt on, näitä kirjapeiton palasia, en ole näitä vielä yhdistellyt. Tässä on Hildur kirjan kannesta. Ajatus on tosiaan se, että minä luen kirjan ja sitten kun kirja on valmis, niin sitten minä virkkaan tämmöisen isoäidin 4, josta ne värit on siitä kirjan kannesta. Mutta niin
niin kuin olen aiemminkin täällä kertonut, mutta kerron nyt uudestaan, että toi keskimmäinen väri on se kirjailijan nimi siinä kannessa, eli tässä tapauksessa se on ollut vihreä. Satu Rämön nimi on ollut vihreänä siellä, ja sitten tämä kaikista ulommainen kiinteitä silmukoita on siis täällä uloimpana, niin se on sitten sen kirjan nimi on ollut sitten mustalla. Ja tässä kirjassani on ollut sitten kirjailijan nimi valkoisella ja kirjan nimi on ollut vaaleanpunaisella tai jollakin. Siis nämä värithän ei ole ihan täysin ne värit, mitkä siinä kirjan kannessa on, koska nämä värit on ne, mitkä multa nyt on sattunut löytymään sitten kotoa. Ja mä oon nyt tehnyt 4 kirjaa. 4 kirjasta nämä laput, ja minusta tuntuu, että mulla vaan suurenee nämä ensimmäiset on tämmöiset pienet, ja sitten tämä viimeisen on ihan hirveän iso. Näissä on niinku ihan, toki tässä on niinku selkeästi nallelankaa, mutta mielestäni, en tiedä, näissä on niinku eroa, mutta näitä ei ole pingotettu, ei ole kasteltu ja pingotettu. Mä oon varmaan nämä 3 ekaa mä oon näyttänyt täällä. Mutta sitten mä oon lukenut ton nyt just tässä joululomalla tämän Numeroruuhka-kirjan Eve Hietamiehen. Niin sitten tää on sitten tullut sitten. Eihän se nyt näytä tässä valossa nyt yhtään samanlaiselta, mutta toisaalta mulla ei edes ollut just tätä ihanaa, niin kuin laventelin tätä, niin ei ollut näissä langoissa mukana sitä laventelin väriä, niin se nyt on semmoinen kuin se on. Mutta se on tästä Numeroruuhkasta, ja sitten mä olin lainannut jo silloin samaan aikaan kuin ton Numeroruuhkan, niin tämän Sofia Kinsellan ihan lopussa kirja. Tää on melkein niin kuin luettu. Ei paljon puutu enää. Niin että mä intopinkeenä eilen aamulla sitten, kun join aamukahvia tossa, niin virkkasin jo tästä kirjasta tämän lapun. Eikä taaskaan niinku, pikkusen se häiritsee, ettei löydy just samaa sävyä, mutta ei voi mitään. Näillä mennään. Niin sitten tää on niinku nyt sitten tähän kirjaan sitten sopiva lappu, mutta mulla on semmoinen ajatus tässä, että koska tämä kirja on vielä kesken, niin mä en päättele näitä lankoja ennen kuin sitten kun tämä kirja on oikeasti luettu. Mutta tämä on kyllä nyt vienyt ihan mennessään, että mä oon lukenut tätä ihan mahdoton tahtia, että kun tätä rupeaa lukemaan, niin sitten ei niinku malta päästä käsistään tätä kirjaa, että on silleen kyllä hyvää vähän tämmöistä aivot narikkaa kirjallisuutta. Vähän semmoista romanttisuutta tässä on myös. Mutta sitten kirjan aihe kyllä, eli tässä on semmoinen Shasha neiti, joka on lopenuupunut ja sitten se kilahtaa työpaikalla ja saa sitten sairaslomaa 3 viikkoa ja lähtee sitten semmoiselle reissulle ja se kertoo siitä sitten, niin pikkusen kolahtaa itteensäkin, kun on aikoinaan ollut vähän väsynyt. Niin joo. Oliko siinä mun niinku kaikki keskeneräiset nyt sitten? Joo. No niinhän ne on. No sitten. Eli mulla on nyt 5 keskeneräistä projektia. Ja sitten Lankavimman Sandralla oli muuten toi neulojan vuosikerta
semmoinen haaste, eli koko vuodelle, heiluu vähän tuo kamera, sori. Eli nyt vuodelle 2026 jokaiselle kuukaudelle on teema, ja se tammikuun teema on villapesuohjelman Katrilta lainassa tällä Sandralla. Ja se on semmonen, että tammikuussa olisi startiton tammikuu. Mulla olisi ollut niin kuin 4 keskeneräistä projektia, mutta sitten minä hätäpäissäni tosiaan sen yhden aloitin viime vuoden viimeisenä päivänä, kun halusin kokeilla noita puikkoja. Mutta mulla on nyt 5 projektia kesken. Ja niissä kyllä on tekemistä niin, että minä ajattelin, että minä voisin kyllä osallistua tuohon startittomaan tammikuuhun. Eli tähän neulojan vuosikertaneulehaasteeseen niin ihan alusta lähtien, tammikuusta lähtien. Mutta mulla on nyt pikku jännityksen momentti tässä menossa. Mä ajattelisin niin, että mä osallistun. Mä vielä olisin niinku ihan sääntöjen sisällä tässä hommassa. En ole aloittanut mitään uutta tänä vuonna, mutta voi olla ihan pieni pikkarainen mahdollisuus, että minä saattaisin aloittaa salaisia testineuleita. Ja niin kuin tammikuussa jo. Ehkä. Niin minä nyt pitäydyn silleen vähän näissä omissa säännöissä silleen, että sit mä en niin kuin kyllä ihan tähän tammikuun startittomaan pääse osallistumaan, jos mä pääsen neulomaan salaisia testineuleita, koska kyllä mä ne sitten niin kuin todennäköisesti pitäisi aloittaa sitten heti. Niin semmoinen pikku jännitysmomentti tässä on. Se ehkä tänään tai sitten ehkä huomenna tai sitten ehkä ylihuomenna tai joskus tässä selviää, että pääsenkö testineuleen vai en, neulomaan vai en. Mutta jos mä en testineulo, niin sit mä oon tosi hyvin. Sit mä pystyn niinku viemään tämän startittoman tammikuun kyllä. Mut en mä siitä stressaa silleen, että jos tulee vaikka joku tarveneule tai joku, niin kyllä se varmaan menee tän eelle. Sitten kuitenkin tämän startittoman eelle. Siellä on sitten tulossa myöhemmin haaveiden helmikuu ja värikäs maaliskuu ja huolto huhtikuu. Sitten on toisten tekniikoiden toukokuu ja kesäneuleiden kesäkuu, mielenmaisemien heinäkuu, kaappien kätköistä elokuu, sukka syyskuu, lanka lokakuu, muudi marraskuu ja jämälanka joulukuu. Semmoiset aiheet on Sandra valinnut. Ja tähän osallistutaan niin, että Instaan sitten laittaa valokuvia ja täkää Sandran ja sitten laittaa sen tunnisteen neulojan vuosikerta. Ja tietenkin sitten se startiton tammikuu, jos siihen nyt sitten osallistuu tai mihin näistä nyt sitten osallistuu, niin senkin siihen sitten vielä tunnisteeksi laittaa. Kyllä mä siis varmaan jollain tavoin ainakin sitten osallistun joka tapauksessa, että aloitin uusia tai en. Mähän pistin tuolla Instan puolellakin semmoisen kyselyn siihen, että osallistunko vai enkö osallistu, mutta silloin mulla ei ollut vielä tiedossa näitä. Nyt on aika paljon näitä, katoin kun tuli viestiä tuohon, sori. On tullut näitä testineulekutsuja kyllä yhdeltä sun toiselta neuleohjeiden tekijältä, että se on aina hyvä että innokkuutta löytyy näihin testineulontoihin, koska se on tosi tärkeää, että niitä ohjeita niin kuin käydään läpi ja sitten erityyppiset ihmiset niin kuin testaa niitä myöskin.
koska voi olla, että semmoinen, joka on aivan niin kuin, tavallaan niin kuin vähän neulonut, niin voi olla, että huomaa jonkun semmoisen asian, mitä sitten semmoinen kokenut neuloja ei välttämättä huomaa. Joo. No, katsotaanpa sitten, että osallistunko siihen sitten vai en. Sitten muuten toi mun ranunkulos, niin sehän kun se oli mun joulun aloitus, niin sillä mä voisin osallistua tuohon villapesuohjelman villapesualoitus 2025 haasteeseen myös. Tai semmoiseen yhteisneulontaan, niin se sopisi siihen siellä Instan puolella. Mä oon ollut tosi laiska ottamaan nyt valokuvia näistä neuleista, että ehkä se on tää pimeä aika, niin ei oikein tee mieli ottaa niinku kuvia hirveästi tuolla pimeässä. Sitten Kutimukset-kanavan Jonnalla on semmoinen kuin varastolangat neuleiksi tempaus, niin se on tonne helmikuun loppuun asti. Nyt kun mä mietin, niin näistä ei nyt, no periaatteessa jos mä saisin ton maton valmiiksi tähän keinutuoliin, niin nehän on niinku oikeasti varastolangoista kyllä ne. Mutta niin, no hetkinen, onhan siis tää kaulurikin varastolangoista. Nämä langat on tosi vanhat, mitkä tässä on. Mutta muuten nämä langat niin on melko tuoreita, että viime kesältä ja noin, niin mä en niinku ajattele, että ne nyt on olisi niinku mitään varastolankoja. Eivät ole marinoituneet tuolla lankahyllyllä. Mutta ton kaulurin langat on todellakin. Joo. Semmosta. En tiedä siis kiinnostaako yhtään mitkään semmoset tilastohommat nyt viime vuodelta, mutta sen verran sanon, en yksityiskohtiin mene, mutta sanon, että mulla on kirjanpitoa. Aina kun minä aloitan jonkun projektin tai työn, niin mä merkkaan sen tänne mun muistivihkoon. Ja sitten kun se on valmis, niin mä sitten merkkaan sinne, että se on valmis. Ja sitten mä oon nyt sitten punninnut niitä, että paljonko on lankaa mennyt. Niin mulla on viime vuonna 2025, niin mulla on valmistuneita projekteja 52. Sitten mulla on tosiaan kesken on 5 projektia ja sitten mä oon purkanut 3. Mutta tähän mä en ole laskenut sitä peittoa, josta mä purin ne langat tohon Granny Stripes blankettiin ja näihin kirjapeiton palasiin, niin sitä en ole nyt tähän laskenut mukaan. Ja sitten sen mä haluan kyllä mainita, että mä oon kyllä neulonut kovemmin kuin mitä mä oon hankkinut lankaa. Tai sitten mä oon antanut myös vähän lankaa pois, mitä mä en oo itse voinut ehkä neuloa, että pölisee liikaa tai muuta. Niin on sitten antanut pois. Niin, oota, missä se nyt oli? Ehkä mun pitää katsoa ihan mun tuolla. Eli vuoden 2025 aikana mä ostin aika paljon lankaa. 8 kiloa 250 grammaa. Siis ostin tai sain. Eli yli 8 kiloa siis. Mutta sitten mä kulutin, eli neuloin tai virkkasin tai annoin lankaa pois, niin 9 kiloa
968 grammaa. Eli sitten kun tästä laskee, niin kyllä mulla on niin kuin tavallaan lankavarasto. Mä oon käyttänyt enemmän ja kuluttanut enemmän lankaa kuin mitä mä oon ostanut. Eli kilo 718 grammaa on niin kuin kuluttanut enemmän kuin saanut. Ja nyt mä tein sitten tällekin vuodelle tämmöisen lankakirjanpidon. Eli tännekin mä sitten laitan, että paljonko on ostanut ja paljonko kulutan ja sitten joka kuukaudelle sitten se summa tai tulos. Ja ajatus on se, että nyt tätä lankaa, mitä mulla täällä kotona on, niin sitä nyt käytetään, mutta että kyllä minä ostankin lankaa, jos tarvii. Ja semmoista. Tehdään tässä muuta. Ei tässä varmaan sitten muuta ole. Tää oli nyt pitkästä aikaa tämmönen jakso. Mä en muista, koska mä viimeksi kuvasin. Pikku hetki, mä voin sen tosta katsoa. Se on ollut marraskuun loppupuolella. Joo. Mulla tavallaan jäi tuo joulukuu nyt välistä. Mutta oikeastaan joulukuussa minut kutsuttiin siis tuohon kässätupettajien joulukalenterin yhteen jaksoon toi Niina, tuolta Villakiharan Niina kutsui. Ja sitten me tavattiin tuolla Kimaralla Maaritin shopilla ja siellä kuvattiin se joulukalenterijakso, niin siinä olin mukana. Kyllä. Siellähän minä tätä Lottamekkoa myös neuloin, joo. Kyllä. Mutta nyt olisi ajatus, että kyllä mä niin kuin haluaisin kyllä kuvata useammin, mutta se vaan jotenkin arki vie mennessään. Mutta joo. Joo. Eipä mulla tässä nyt sen kummempia ole. Pikkusen lukeminen vie nyt neulomisaikaa, mutta semmoista se on. Ja sitten pitäisi kyllä vähän kuntoillakin, että sillekin järjestää ihan omaa aikaa, että kunto vähän kohenisi. Nytkin olisin voinut lähteä salille, mutta valitsin tämän kuvaamisen, mutta joku kerta se on niin toisinpäin, että valitsen sitten sen salin sen sijaan, että kuvaan, mutta siltikin yritän nyt tuossa viimeistään helmikuussa niin kuvata uuden jakson. Ja toki jos kovasti tulee asiaa, niin sitten sitä ennen jo. Mutta oikein lämminhenkistä, mukavaa ja lempeitä silmukoita sisältävää alkuvuotta sulle ja voi hyvin. Saa pistää kommenttia tuonne boksiin. Minä yritän myöskin niihin nyt vähän vastaillakin vähän ahkerammin kuin yleensä on jäänyt ehkä vähän. Joo, tämmöistä tää on